Hei jengi! Päätettiin tehdä pikku vinkkivideo teille varusteiden huoltoon ja tehdään tää simppelisti noudattaen PKPK-menetelmää. Eli silloin kun ollaan oltu reissussa ja palattu tehtävältä, niin ensimmäisenä puretaan kamat, ei jätetä rinkkaa tai reppua tai tetsaria lojumaan nurkkiin. Sen jälkeen ehdottoman tärkeää, että jos kamat on päässyt kastumaan, niin annetaan niiden kuivaa. Ja tässä on yleensä semmoinen hyöty, että kuivalika lähtee yleensä ravistamalla tai harjaamalla helpommin irti. Sitten puhdistus. Puhdistetaan kamat silleen, että ne on käyttökelpoiset seuraavaan kertaan. Ja samassa yhteydessä katsotaan, että onko jotain korjattavaa ja korjataan se sitten ennen kuin laitetaan tavarat säilöön. Eli ei ole kauhean monimutkainen menetelmä kyseessä. Reppu saattaa esimerkiksi jonkun harjoituksen tai muun möyrimisen jälkeen näyttää tältä. Niin lähdetään katsoa, että mitä me voidaan tälle tehdä. Eli ensimmäisenä kannattaa tietenkin avata kaikki soljet ja remmien särmäykset. Päästään putsaamaan reppu läpi kotasin. Ja sitten vetoketjut auki ja vetskari auki. Ensimmäisenä kunnon hyvä ravistelu. Saadaan isoimmat oravat ja muut parpapapat helvettiin tästä. Noin. Siitähän jo tuli kerrasta vähän parempi. Vaateharja, ei sen teknisempi laite. Kannattaa harjata pinnat puhtaaksi. Ja yleensä tällainen kuiva möhnä lähtee varsin hyvin irti ihan harjaamalla. Etenkin repuissa ja tetsareissa ja muissa niin kannattaa katsoa kuluvat osat, eli esimerkiksi soljet ja nauha ja soljen välit, ettei tänne jää mitään kiviä tai hiekkaa. Et nyt jos tuonne jättää hiekat paikoilleen ja solki elää, niin jossain vaiheessa terävät hiekanjyvät syö sitten nauhan rikki. Yksi kätevä väline on myös imuri, jota voi hyödyntää, jos ei jaksa harjailla. Tällä on hyvä putsata myös vähän ahtaammat lokerot, esimerkiksi taskut, ettei sinne jää mitään ylimääräistä pyörimään. Näin. Eli irtolika pois ja sitten etenkin käy kaikki nauhat läpi, taskun pohjat ja repuissa, jos sattuu olemaan juomarakon tasku, niin tää kannattaa ehdottomasti imuroida, koska yleisimmin rakko menee puhki siinä vaiheessa, kun hankaa johonkin terävään esineeseen niin kuin kiveen. No, tetsarikin saattaa näyttää tältä, etenkin jos on möyrinyt vaikka Saharassa tai Syndalenissa. Sama juttu, luukut auki. Väkivaltaista ravistelua. Pidetään huoli, että pahimmat roinat lähtee ensin irti. Ja jälleen kerran harjalla käydään pinnat läpi. Varmistetaan, että tarranauhoihin ei jää mitään ylimääräistä, ettei tarrat kulu. Molemmat puolet
Ja se mikä on hyvin olennaista, että lipastaskuihin ei jää mitään skeidaa, mikä voi mennä lippaaseen ja mahdollisesti aiheuttaa aseeseen häiriö. Ja imuri on tässä hommassa ihan verraton ja imuri toimii myös hyvin tarranauhojen putsaukseen. Eli niin kuin kuvasta voi päätellä, ero on jo silmin nähtävä. Ja tämän jälkeen on syytä tarkistaa, että onko esimerkiksi kaikki soljet ehjänä. Jos on vähän epäilystä, että solki on jostain kohtaa rikki, niin esimerkiksi vaihtaa ne splitbaareilla tai sitten vastaavilla pistosoljilla uusiin ennen kuin heittää tetsarin säilytykseen. No sitten vielä vaatetus ja etenkin kenttä- ja taisteluvaatetus, niin ellei nyt vaatteet ole aivan läpipaskaset ja haiset tai muuten on epäilyttävät, niin vaatteitakaan ei aina tarvii pestä pesukoneessa. Yleensä riittää rivakka ravistelu ja jälleen kerran vanha kunnon vaateharja. Saataisiko tohon hyvää kontrastia? Noin. Niin tomu ja irtoroskat lähtee myöskin hyvin liikenteeseen harjaamalla vaate. Tärkeitä pointteja niin on kääntää taskut ympäri ja varmistuu, että tänne ei jää mitään sellaista, mikä voi sitten taskupussin syödä rikki. Ja jälleen kerran joko harja tai imuri toimii tässä. Sen jälkeen kun vaate on putsattu, niin tämän voi laittaa sitten tuulettumaan ja sen jälkeen säilöön. Siinä oli lyhyet vinkit kamojen huoltamisesta ja se perinteinen menetelmä, että ensin huoletaan ryhmäkamat ja sitten varustus ja sen jälkeen vasta mies menee suihkuun, niin on oikein toimiva ratkaisu myös sitten henkilökohtaisen varustuksen osalta. Pitäkää kamoistanne huolta, niin kamat pitää teistä huolta. Tärkein meinas unohtuu varustehuollossa.